Sanna Marin on pelästynyt, järkyttynyt. Mitäs mieltä olette tästä Pukhasta? Katsotaanpas tämä klippi. Tässä on tämä Von der Leyen, kai myös, tai kävi myös Pukhassa. Pelästyi tolleen, hui, sitten katsokaa toi, itse toi klippi ja mitä mieltä olette? Von der Leyen, Sovn Massgrave in Bukha. Jotenkin tuli semmonen fiilis, että onko se näyttelikse? Mutta en tiedä, jotkuthan epäilevät, että se voi olla... Hui! Sitten. Kattoiko se kamera? Mikä siellä oli? Hui! Niin kuin, mitä? Olikohan toi niin kuin oikea reaktio vai näyttelikö se vaan? Katsokaa itse se klippi ja kertokaa minulle totuus. Minä olen yrittänyt ylilaudalta lukea se, mikä on se totuus, mutta en ole vielä löytänyt.